agronomien koulutusta. HAMK on viime ja tällä viikolla irtisanonut 6 linjan opettajaa. Viimeiset alan opiskelijat valmistuvat loppuvuoden ja ensi vuoden alun aikana. Ohjaustoiminnan lopettaminen on ihmetyttänyt ja surattanut kovasti tätä koulutusohjelmaa, tätä linjaa. Opiskelijat ovat sijoittuneet tähän asti hyvin. He yrittivät puolustaa koulutusta muun muassa adressin avulla, mutta nyt koulutus siis nykymuodossa päättyy. Valmistuvien ammattinimikkeitä ovat muun muassa toiminnanohjaaja, kulttuurivirkistys- ja virketoiminnanohjaaja, työterapeutti tai työohjaaja, vapaa-ajan ohjaaja, nuoriso-ohjaaja, työpajaohjaaja, työvalmentaja, työtoiminnanohjaaja ja näin edespäin. Puhelimessa meillä on ohjaustoiminnan koulutusohjelman lehtori Ritva Kara. No tällä hetkellä on sellainen tilanne, että yritetään niin kuin kovasti niitä saattaa valmiiksi tässä varsinkin tämän kevään aikana ja viime 12 vuonna tuli viimeinen sisäänotto ja myös aikuisia. Ja meillä on vielä tavallaan ensi vuodeksi riittää, on laskettu, että noin 60 opiskelijaa on vielä ensi vuodenkin sisällä ja se tekee loppuvaiheen opintoja. Mutta kyllä tämä on, niin kuin koulutus hiipuu nyt aika lailla, kun tämä on lakkautettu, niin se on nyt viimeinen oikein täysvuosi on menossa. Ei ole tämä siis ainoa koulutusohjelma ollut Suomessa, ainutlaatuinen Pohjoismaissa ja Euroopassa ohjaustoiminnassa ja meidän opiskelijathan on hirveän hyvin työllistynyt ja sitten ollut HAMKin laadun ykkönen, niin kuin vuosikaudet opetuksen laadussa ollaan oltu, mutta tässä tuli semmoinen tilanne, että kun tuossa vuonna 2011 niin kun opetusministeriö lähetti niin kun kirjelmiä ammattikorkeakouluihin, että pitää supistaa ja lopettaa jotain, niin Hämeen ammattikorkeakouluhan sai sitten kirjeen, jossa oli, että kulttuurialan koulutuspaikkoja pitäisi vähentää 50 paikkaa. Ja siinä kirjeessä sitten myös sanottiin, että muotoilun koulutus siirtyy FUOS-yhteistyöstä Lahteen. Eli kysymys oli muotoilun koulutusohjelman lopettamisesta HAMKissa. Mutta täällä Hämeenlinnassa tehtiin sitten sisäinen päätös siinä kohtaa, että ohjaustoiminnan paikat HAMKin ammattikorkeakoulu sitten meidän kulttuurialan sisäänotto, niin annettiin sitten muotoilulle ja ohjaustoiminta lakkautettiin. Että alkuperin suunnitelmissa oli, että se siirtyy sosiaalialalle, mutta näinhän nyt ei ole käynyt. Että sitten on niinku semmoinen, on nyt tulossa syksyllä tämmöinen ylemmän ammattikorkeakoulun tutkinto, mihin ohjaustoiminnan ihmisiäkin voi hakea, että siellä niinku on niille paikka, mutta ei se ohjaustoiminnan koulutusta mitenkään paikkaa. Sanoit, että tämä on ollut ainutlaatuista koulutusta Suomessa ja että opiskelijat ovat sijoittuneet erittäin hyvin. Eli Kyllä. He ovat ennen kaikkea sosiaali- ja terveyspuolella siellä, missä tarvitaan kulttuurialan ohjaamista, erilaisen tekemisen, muun muassa tämmöisen terapia- ja kuntouttavan toiminnan ohjaamista. Joo, sanotaan yli puolet on niin kuin sosiaali- ja terveysalan kentässä töitä, mutta sitten on kaikki nämä vapaan sivistystyön paikat, lasten kuvaajat, käsityökoulut ja kansalaisopistot ja erilaiset niin kuin kolmannen sektorin paikat, missä on tosi paljon museolehtoreina on meidän opiskelijoita ja hyvin monenlaisissa paikoissa riippuen siitä sitten, että miten ne on sen opintopolkunsa rakentanut. Tämmöinen tilanne on nyt. Entä linjan opettajat? No opettajista nyt on tällä hetkellä ihan tässä viime ja tällä viikolla, niin meistä on niin kuin 6 irtisanottu HAMKista kokonaan. Ja oikeastaan näitä hänkiä jää sitten hoitamaan yliopettajat lähinnä ja hieman muuta henkilökuntaa jollain prosentilla, mutta pääopettaja on nyt työt säkuun loppuun mennessä. Minkälainen aukko sitten omasta mielestäsi syntyy tämänkaltaiseen osaamiseen, tämänkaltaisten ammattilaisten löytämiseen sitten tuleviin työpaikkoihin? No kyllä se aika iso aukko on, koska tämmöistä kulttuurialan niin kuin monialasta koulutusta, tämähän on agronomitutkinto, mikä tietysti tarkoittaa sitä, että se käsityö ja taiteellinen osaaminen on siellä painottu, mutta meillähän on niin kuin toiminnallisia menetelmiä ja kaiken näköistä niin kuin draamaa ja valokuvausta ja sitä musiikkia ja tätä siellä sivussa, mitä voi valita. Niin se ohjaajuus on se meidän niin kuin koulutusjuttu, niin tavallaan sitä ei oikeastaan valmistu enää mistään. Että sitten on niin kuin
erikseen voi olla niin kuin puseppia ja tekstiili-ihmisiä ja muusikkoja, mitkä voi tehdä, mutta se niin kuin vahva ohjaamisen niin kuin tausta sieltä puuttuu, että kun meillä niin kuin se perusta lähtee aina siitä asiakastarpeen arvioinnista ja sen jälkeen mietitään, millä menetelmillä se asiakas saadaan niin kuin kuntoutumaan tai piristymään tai oppimaan uutta tai mitä nyt milloinkin se tarve on, niin semmoista koulutusta ei kyllä ole. Ja vaikka kaikista yhteiskunnan niin kuin foorumeilla tätä huudetaan, että varsinkin sosiaali- ja terveysalan kenttään pitäisi tulla niin kuin osaajia ja käyttää näitä pehmeämpiä hoitomenetelmiä niin kuin siellä lääkehoidon ja muun kliinisen hoidon lisänä, niin tämä on aika hurja nyt, että nyt sit kun on tämmöinen koulutusohjelma ollut, niin se sitten ajetaan loppuun. Näin Ritva Kara ja näin päätti ammattikorkeakoulu.